Nyt musiikki hiljaa. Mitenkä täällä saapi soitettua edes? Kontakt, eiku... Vittu. No Liimotan Kari, terve. Minä tunnustan ne Puurumijärven murhat. Niinkö? Joo. Joo. No, mikäs sinun, mistä sinä nyt olet? Nurmeksesta. Niin. Mikä sun sotu on? Mitä? Mikä sinun sotu on? En minä tiedä edes sitä. Et tiedä niinkö? Niin. Syntymäpäivä on. En tiedä, se on joskus milloin oli ollutkaan. Niin. No mikä päivä, kuukausi, vuosi? Joskus se on 30 vuotta sitten. Mitä 30 vuotta sitten olet syntynyt? Niin. Olet 30-vuotias, niinkö? Niin, tai 31 tai 32, en minä eteekään muista enää. Joo, no Puurumijärven murhat on tapahtunut ennen sitä. Suljetaan hätälinjasta nämä asiat, niin voi. Mitä? Suljetaan hätälinjasta, ne murhat on tapahtuneet ennen syntymää. Hei hei. Ai joo. No voi vittu.